No voihan vittu. Yövartija, missä sä oot? Älä edes yritä. Hulluspentääp. No voi jumalauta. Kunhan mä oon valmis, sinusta tulee kyllä niin kuollut. Ihan miten vaan. Hei, ootako hetken, mä käyn etsiä äkkiä mistä lapsi. Okei, moikka. Onnea etsimiseen. No niin, katsotaas. Ei siellä mitään lasta ole. Käy vielä tarkistamassa. Mä tiedän, että se uijat. Kerro missä se on. En mä tiedä, mutta Freddy on ainakin sun takana. Freddy? Moi! Moi Freddy! Moi Freddy! Moi Älä puhu vartijalle. Se on idiootti. Oi, miksi ihmeessä? Täällä jossain on lapsi ja yövartija ei kerro missä se on. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Me ei voida tappaa sitä. Mitä? Meidän pitää etsiä hänet. Töppähän se. Lopeta toi ei oo sulle hyväksi. Alan epäilee ettei täällä oo ketään. Sun pitää vain etsiä paremmin. Okei, nyt mä tapan sut. Tarkistetaan vielä kerran. Tämähän on pelkkä vitsi. Kuka vittu sä oot? Terve! No niin, nyt mä voin yllättää yövartijan. Tästä saat... Ai vittu kun sä Ota siitä. Kiitti tässä salkkaraudasta, Foxy. Foxy, mitä vittua? Mä oon tylsistynyt. Hei Springtrap. Mitä? Puolekset on. No haista jätkä vittu.